keksi yhdistää metallia ja joululaulua. Kappu, elektrokoira! Aika nopeita reagointeja, kun vähän käski. Katsotaan, kuinka nopeita se oikeasti on. Tässä. Sua hävettää. Ei se mitään, niin meitäkin, koko ajan. Isoja miehiä. Täällä keekoilemassa kaiken maailman lappuja alla. But anyways. Joo, eli nyt seuraa pieni lauluoppitunti. Ensinnäkin yksi olennaisimpia asioita laulamisessa on se, että tää kroppa toimii paremmin, jos ottaa sellaisen reippaan ja tanakan seisovan osin. Erkka, haluaisitko sinä vähän polarisoida päivän sana tätä ryhmää? Päivän sana on polarisaatio. Ja. Voisin heittää tähän polarisaation Oulu-Tampere. Me oltiin eilen Oulussa. Ne oli kova-äänisiä. Missä täällä oli katsomot, missä voi ottaa brenkkua? Onko se niinku tuo... No niin, hyvä. Okei, voiko täällä ottaa kuppiin? Ei saa. Oho. Mutta polarisoidaan joka tapauksessa. Eli siis suomalainen on valmis maksamaan 50 siitä, että naapuri ei tiedä 100. Niin luodaan sellainen naapuri eri pura, tehdään tähän tontin raja, tähän kohtaan, mistä aita menee, tuolta joku bajamaja tai jotain, en tiedä. Ja sitten tuolla, meillä on tämä puoli, meillä on tämä puoli, oikeisto ja vasemmisto riippuen, mistä suunnasta katsoo. Joo, siinä poliittisessa häsässä, niin siinä saattaa olla ihan mitä mieltä tahansa. Paitsi ettei niitä poliitikkoja kannata kuunnella, koska ne on kaikki kuppikultaisia mulkeroita, jotka petaa omaa petaa. Mutta siitä polarisaatiosta vielä, niin kyllä me saadaan sellainen aika luonnollinen polarisaatio. Joo, saadaan sellainen aikaan pelkästään ihan mielikuvilla. Esimerkiksi täällä, kun te ryhdytte laulamaan, niin teiltä lähtee taatusti lujempaa. Jos te kerrotte, että tällä puolella on vain, mitäs mä sanoin, ruotsalaisia tai venäläisiä. Varmaan lähtee lujempaa, koska nehän pitää pestä. Mutta ettehän te oikeesti ole. Te voitte käyttää samaa mielikuvaa noista. Kaikki saavat ansionsa mukaan. Jep. Se on joka tapauksessa, kun lähtee siltä pohjalta, että me kyllä pestään nuo svedut ja ruskit, niin varmaan tulee näitä. Vai mitä? Noniin. Ja sitten vielä tällainen homma. Että tällä hetkellä näin viikonloppuisin niillä ihmisillä, jotka ovat hieman harrastaneet tuota tenutusta, niillä on yleensä tässä etu. Ja se on tietysti se tenun tuoma rohkeus, ei se perustu oman persoonan vahvuuteen. Mutta se vahvistaa kyllä ääntä. Eli toisin sanoen, oikeastaan sitten mulla on enää vaan pari kysyttävää ja sitten ryhdytään lauleskelemaan. Aiotteko te laulaa? Aiotteko te laulaa? Ette nöyristele? Ette hannaile? Ei pelleillä, vaan päästää urku auki niitä palleja repee. Olemme valmiudessa.
Onks tää se sama sävel? Kiitos. On se. Eli aloitetaan tällä puolella. Muistakaa pesteli perhanan tyyppi. Te kanssa. Onko valmista? Täältä se tulee. En mä oo